viinin kanssa siellä mennä tällainen kiva sängy. Yllätyksen järjestö. Joo. Romanttinen ilta rantakaupungissa. Ja tarkoituksella. Katso vielä varmisti, että tilaus on oikein. Joo, oli pyytänyt pari sängyä. Tervetuloa Portugalin Behind the Scenes-videon pariin. Tuolla Kroatiassa Roope ja Anssi suoritti vaan nuotituksen, niin kysytään Anssilta, että mikä siinä oli taustalla. Joo, eli MM-ralleissa pystyy myös tulemaan tekemään pelkän nuotituksen, ettei tarvitse osallistua välttämättä koralliin. Vaan tulee tekemään nuotti tulevia vuosia varten, päästään vähän tutustumaan teihin ja saadaan kuvattua ne tulevia vuosia varten ja omalla nuotilla tehtyä. Niin siitä on sitten hyötyä, kun tänne seuraavan kerran tulee. Täällä Portugalissa on perjantaina vaan tää renkaan vaihto eli tire fitting. Tuolla taustalla näkyy tollasia pieniä bokseja, missä miehistö saa vaihtaa sitten renkaat kahden mekaanikon kanssa ja autoa saa huoltaa niillä osilla, mitä siellä autossa on mukana, mutta ei millään muulla. Annetaan tähän väliin Roopen kertoa vähän enemmän tuosta rengaskäytännöstä MM-ralleissa. Joo, MM-ralleissahan niin ei voi käyttää kuin Pirelli-renkaita ja sehän menee karkeasti silleen, että ensin ne tilataan ennen rallia ja maksimimäärä on 26 kappaletta ja sitten järjestäjä FIA on päättänyt, että mikä on niinku ykkösvaihtoehto renkaisiin ja sitten kakkosvaihtoehto ja suuri osa pitää aina olla sitä ykkösvaihtoehtoa. Ja sitten Pirelli varaa kaikille niitä tilauksen mukaan renkaita tänne kisapaikalle huoltoparkkiin ja sitten niillä on tämmönen oma renkaanvaihtopiste, missä sitten jo tiimit voi käydä hakemassa, ne vie sinne vanteita tai vanhoja renkaita vanteilla ja ne purkaa ja pistää niitä uusia sen määrän, mitä silloinkin tilaa ja niitä sitten ralli aikana tiimit käy purkaa vanhoja pois ja uusia tilalle ja tää on tosi toimiva systeemi Pirellillä näin. Ja ralli aikana sitten tietenkin seurataan myös, että mitä renkaita kilpailijat käyttää ja että ei käytetä yli sallitun määrä. Niissä on viivakoodit ja ne yleensä huollosta lähtiessä, joskus jopa reitin varrella ja huoltoon tullessa sitten monesti semmoisella viivakoodilukijalla järjestäjä henkilökunta katsoo ne ja ne pitää sitten kirjaa siitä, että kaikki menee sääntöjen mukaan. Joo, pääsääntöisesti nuo autot on luokiteltu yhdellä vararenkaalla, että aina pitää se yksi olla siellä mukana ja mahdollisesti voidaan pitää myös kahta rengasta ja sehän riippuu tietenkin tosi paljon olosuhteista ja rallista. Joskus tarvitaan kaksi rengasta sen takia, että renkaat ei kestä, että saadaan parempia renkaita yleensä niin kuin talviolosuhteissa piikkirenkailla, niin ne, niiden kuluma niin vaikuttaa tosi paljon siihen aikaan sitten. Niin. Tai sitten jos olosuhteet muuttuu, niin sitten erityyppisiä renkaita voidaan ottaa kaksi kappaletta mukaan, että jos vaikka on ennustettu sadetta asfalttirallissa, niin sitten otetaan saderenkaita konttiin tai näin, niin vähän sen mukaan. Ja totta kai sitten sekin vaikuttaa, että jos vaan haetaan huippusuorituskykyä, niin sitten koitetaan minimoida paino, joten yksi varapyörä silloin, mutta sitten jos halutaan ajaa varmemmin maaliin, niin sitten on parempi ottaa ne kaksi, että jos tulee rengasrikkoja, varsinkin noissa tuommoissa raffimmissa ralleissa. Sitten on paljon toivottu itse sitä värkkäämistä kilpa-auton huoltoa, niin tuli sellainen idea, että heitetään huoltomiehelle GoPro päähän, niin nyt pääsette seuraamaan, mitä sinne huollon aikana tapahtuu.
on väliä ainakin. Täällä on väliä ainakin. Kuinka paljon siellä? Tuolla on sama verran. Tuleeko se mistä? Minä uuden varren. Kansi tsekat. Se kansi tsekata aina kyllä. Siellä päin. Oikein paljon kiitoksille, oikein paljon kiitoksia, että jaksoitte katsoa koko videon ja muistakaa tilailla kanava, jos tykkäätte sisällöstä ja painakaa tykkää-nappia ja palataan jälleen asiaan. Moro!